Kiertävä kansainvälinen runofestivaali Runoajelu on kuljettanut käännösrunoutta jo 9. vuotta. Nyt tervehditään teitä Daugavpilsista Latviasta ja täältä runoajelu vie meidät Viroon, Tarttoon, Suomen Joensuuhun ja lopuksi Norjaan Tromssaan. Moi! God dag. Tere! Ciao. Nimeni on Mia, tulee Suomesta. Jag heter Gunnar, jag är från Norge. Minun nimi on Jan Kaus, mä olen Eestistä. Mani sauc Kārlis, es esmu no Latvijas. Hyvin terveisin runoajelulta. Bli med på poetisk rundtur. Luulesõit tervitab. Sveiciens no dzejasbrauciena. Hello, my name is Gunnar and I will read you a short poem. Det jeg har vært redd for, har vært bort så lenge. Nå er jeg bare redd og vant til å være redd. Når jeg skriker, da skriker du også. Jeg skriker ikke, jo du skriker og jeg skriker, og sånn skremmer vi hverandre hver eneste dag. Jeg sa at vi kommer til å slutte å skremme hverandre. Det kommer til å bli forskjell på skrikene. Vi kan bruke dem som ord. Alt det vi sier har en gang vært skrik. Når vi tar skrikene med oss til et annet land, hvor navnet ditt plutselig betyr et dyr, vil du hete noen ting annet da? Vil du skrike noe du ikke vet hva betyr? Nei, så redd kan ikke bli. Jyrki Kiiskisen suomennoksena. Kun ulvon, sinäkin ulvot. Minä en ulvo. Sinä ulvot ja minä ulvon. Niin säikytämme toisiamme joka päivä. Sanoin, että lopetamme toistemme säikyttelyn. Ulvaisuihin tulee eroja. Voimme käyttää niitä sanoina. Se, mitä sanomme, on kerran ollut ulvontaa. Kun otamme ulvonnon mukaamme vieraaseen maahan, missä nimesi tarkoittaa äkkiä eläintä. Haluatko silloin toisen nimen? Haluatko ulvoa jotain, minkä merkitystä et tiedä? Niin peloissani en voi ikinä olla. Runoajelu ajelee Suomea myöskään. Tämä on minun runoni. Haikkuu numeroin 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5.